maailma muuttuu, some elää, muuttuu kans koko ajan ja me alettiin miettimään, että okei, että meidän pitää sitoa nyt myös meidän työntekijät tähän mukaan ja meidän johto mukaan ja lähdettiin sitten sitä kautta pikkuhiljaa viemään sitä ajatusta eteenpäin ja pohtimaan, että minkälainen ohjeistus meidän kannattaa tehdä. No jos tällaista prosessia lähdetään viemään läpi ja halutaan saavuttaa jotain täysin uudenlaista, niin silloin pitää sitouttaa myös johto niiden tavoitteiden saavuttamiseen. Eli me lähdettiin liikkeelle siitä, että ensin ylipäätään tutustutetaan johto Kelan sometekemiseen ja myös otetaan se heille osaksi sitä arkea. Eli mä pidin tämmöisiä someklinikoita, joissa mä sitten ihan kävin aina johtajan kanssa läpi, että miten kannattaa toimia esimerkiksi Twitterissä ja annoisin vinkkejä ja sparrausta. Ja sen myötä sitten meille johtokin innostui. Ja kun heidät oltiin tutustutettu siihen maailmaan, se oli paljon helpompaa sitten lähteä viemään myös muualle talossa. Että täällä on kuitenkin paljon eri yksiköitä ja meidän tehtävä oli sitten vähän miettiä, että mitkä on ne ydinryhmät. Että lähdetään kouluttamaan ne ydinryhmät, jotka sitten vie kukin tahollaan sitä asiaa eteenpäin. Se oli meidän tietoinen valinta, että me lähdetään tekemään semmoinen helposti lähestyttävä ja napakka paketti. Ja sehän koostuu tosiaan kolmesta osasta se meidän someohje, eli siinä on se somekuva. Ja sen tarkoitus ja idea on oikeastaan se, että sä saat muutamassa sekunnissa, muutamalla vilkaisulla jo sen, että ahaa, nämä olikin ne jutut ja tämä mun kannattaakin muistaa ja okei, mä voinkin edetä näin. Ja mitä sä voit sitten tehdä, niin esimerkiksi laittaa sen työpöydän taustakuvaksi tai tulostaa sen sinne omalle työpisteelle muistin virkistykseksi. Ja lisäksi siinä on sitten se osio, missä opetetaan ja kannustetaan, että miten sä lähdet sitä asiantuntijuutta kehittämään. Ja kolmas osio on sitten se pelisääntöosio. Mutta tästä koko kokonaisuudesta saa tulostettua aika napakan paketin, mikä toimii sitten joko erikseen tai yhdessä. Ihan alusta asti oli selvää, että me halutaan lähteä kannustamaan niiden kieltojen sijaan, koska kiellot ei vie hirveän pitkälle. Okei, se on tosi tärkeää, että on olemassa ne yhteiset pelisäännöt kaikille, missä annetaan ne raamit, joiden sisällä sä toimit, mutta kaiken keskiössä on kuitenkin se innostaminen, kannustaminen. Ja me käännettiin se vielä siitä vähän toiseen suuntaan, että välttämättä se yleensä se normiperiaate on ollut vähän se, että tuo sitä meidän viestiä ja laita linkkiä siihen meidän tiedotteeseen ja näin ja näin ja näin. Mutta se ei hirveästi lämmitä yhtä yksittäistä työntekijää. Et me otettiin se sillä kulmalla, että miten me voidaan työnantajana auttaa sinua kehittämään sitä omaa asiantuntijuutta. Ja se on meillä toiminut se näkökulma erittäin hyvin. Ja me ollaan korostettu nimenomaan sitä, että jokainen saa valita sen oman kanavan, missä haluaa olla, ja myös sen tavan, jolla siinä kanavassa sitten toimii. Eli mä oon korostanut koko ajan sitä, että on olemassa somessa erilaisia rooleja, että sä voit olla seuraaja tai sä voit olla aktiivinen osallistuja, ja se on täysin ok, mikä se sun rooli sitten onkaan. Kelassa ajatellaan, että se persoona pitääkin näkyä ja kuulua. Me ei yritetä pakottaa kaikkia kelalaisia samaan muottiin, vaan kannustetaan, että tuo sun oma ääni. Mikä on se just se sun oma juttu? Missä sä olet hyvä? Tietenkinhän meillä se liittyy sosiaaliturvaan se meidän asiantuntijuus. Että onko se sitten vaikka kuntoutusasiat tai voisiko se olla sitten vaikka matkakorvaukset tai työttömyysturva. Ja sitä kautta ollaan lähdetty herättelemään, viittaa just siitä sun omasta asiantuntija-alueesta, mutta anna sun persoonan näkyä. Että jos sä oot lisäksi vaikka intohimoinen juoksija, niin anna sen näkyä. Et pyritään siihen Kelassakin, että ei tarvii erotella sitä sun arkiminää ja työminää, vaan ne voikin olla oikeasti sama paketti. Ja se on ollut semmoinen ahaa-elämys kelalaisille, että hei Jessi, että nyt mä uskallankin lähteä ja kerron vaikka mun agility-harrastuksesta sit siinä sivussa. Jos mietitään sitä, että jos viesti tulee aika semmoisen neutraalin organisaatiotilin kautta, niin se ei välttämättä ole niin vaikuttavaa, mutta jos se viesti tulee oikeasti Kelan asiantuntijalta, niin me ollaan huomattu, että se on aika paljon vaikuttavampaa siinä vaiheessa. Someritarit. Meillä on Facebookissa salainen ryhmä, Kelan someritarit. Siellä on tällä hetkellä jo lähestulkoon 500 jäsentä. Nyt on tullut vajaan puolen vuoden sisällä. Ja se on semmoinen ryhmä, missä saa kannustaa toista kelalaista, verkostoidutaan, jaetaan hyviä vinkkejä. Hei, mikä sulla toimii Twitterissä? Keksitkö sä, miten mä voisin parantaa mun LinkedIniä? Mitä muuta mun kannattaisi huomioida? Tai sitten jaetaan kiinnostavia Kelaa koskevia uutisia.
se on ollut hirveän vilkasta se keskustelu. Eli toi oli se yksi. Mutta sitten se toinen tärkeä juttu on myös se, että annetaan apua ja tukea kelalaisille, jos tulee ongelmia siellä somessa. Mä lanseerasin myös semmoiset someklinikat. Someklinikka järjestetään sitten aina 2 viikon välein, tiistai-aamuisin. Matalalla kynnyksellä voit tulla kuulolle kysymään, jos on jotain ongelmaa tai et pääse eteenpäin. Ja lisäksi siellä klinikalla sitten esitellään aina joku ajankohtainen aihe. Esimerkiksi, että miten teet twiittaamisesta tehokkaampaa tai miten otat twiittekin käyttöön. Niin esimerkiksi näin. Niitä on ollut useita semmoisia onnistumisen hetkiä kelalaisten joukossa, mutta mä nostasin ylipäätään sen, ne kommentit ja ehkä semmoiset niin kuin reaktiot, mitä kelalaisilta on tullut, että ylipäätään se helpotus, että ai jes, että mä saankin tätä tehdä ja meitä kannustetaan ja Kelan johto on sen linjannut, että kelalaiset saavat siellä somessa sitä asiantuntijuuttaan tuoda esille. Ja sitten yksi kiva kommentti, minkä mä myös sain, oli tästä meidän Kelan someritarit-ryhmästä. Hyvä kollegani Katriina kerran sanoi, että ihanaa, että kiitos siitä, että olen Kelan someritarit-ryhmän kautta saanut yli 400 uutta työkaveria. Eli miten se myös on semmoinen niin kuin työyhteisöviestinnän väline, että tuodaan niitä ympäri maata sijaitsevia kelalaisia niin saman foorumin äärelle. Jos nyt muissa organisaatioissa mietitään, että miten sitä ohjetta lähtisi uudistamaan ja mitä kannattaa muistaa, niin mulla on muutama vinkki. Ensimmäinen on se, että tämä prosessi vie aikaa. Eli usein mä oon huomannut vähän sen, että organisaatioissa ei someasioihin välttämättä vielä kaikkialla suhtauduta niin vakavasti ja ei ymmärretä sitä, että nämä on pitkiäkin prosesseja ja just, että ne ydintahot pitää sitouttaa ja johto pitää ehdottomasti sitouttaa. Ja se, että viestintäosastolla tai yksikössä ymmärretään se, että sieltä kannattaa valita ne muutamat ydinhahmot, jotka lähtee sitten viemään sitä NS-viestiä ja ilosanomaa eteenpäin ja sitoutuu kouluttamaan ihan systemaattisesti vähän pidemmän aikaa ja kannustamaan. Että noi on ehkä ne ydinpointit, mutta lisäksi pitää varmaankin sillä, joka lähtee sitä uudistusta tekemään, niin olla se vahva sisäinen palo myös siihen kehittämiseen ja uudistamiseen. Se, miten digitalisaatio tulee muuttamaan Kelaa ja maailmaa, niin on hyvin, hyvin kiinnostava pointti. Mä oon itsekin tosi kiinnostunut tästä aiheesta ja sitä välillä mietin. Varmasti meidän työt tulee hyvin suuresti muuttumaan, muuttuu yhä monipaikkaisemmaksi, tehdään enemmän etänä, se asiantuntijuuden tai Kelan asiantuntijoiden ääni tulee korostumaan yhä enemmän siellä somessa. Mä odotan mielenkiinnolla, minkälaisia somekanavia meillä on tulevaisuudessa. Ja ehkä se juttu, mitä pitää nyt muistaa, että oot itse koko ajan hermolla ja seuraat, miten se somemaailmakin muuttuu digitalisaation myötä, niin pystyy paljon paremmin varautumaan siihen, mitä on tulossa. Mutta innolla odotan kyllä.